yleensä aina ajetaan sähköautoilla eri paikkoihin, niin on hyvä keli. No ehkä pakkasta, mutta no kesällä sitten hyvä keli ja oi oi kun menee pienellä tämmönen auto, joo. Mut katsotaanpa, nyt kun ollaan lähdössä Tampereelle normiarkeen, niin viime yönä ladattu kotona auto täyteen ja nyt lähdetään Tampereelle. Tässä käytiin pienellä reissulla ensin Oulun kylässä ja sitten käydään vielä kotona hakemassa loput matkustajat ja tavarat kyytiin. Ja Tampereelle moottoritietä, vettä sataa, erittäin paljon vettä tuossa tiellä. Tuuli taitaa olla vähän myötäinen. Mut katsotaan, mitä näyttää tällä hetkellä 354 range range ja plus 14 ja tosiaan vettä sataa. Päästään kyllä Tampereelle ilman välilatausta, mutta mitä sitten siellä perillä ja takaisinkin pitäisi päästä, missä sitten lataillaan ja kuinka paljon enemmän nyt sitten auto vie sähköä tässä matkalla, niin se jää nähtäväksi. Veikkaan, että 30 yli voi mennä moottoritiellä, kesärajoitukset ja niin edespäin. Myllykukolle asti tultiin 100 nopeusrajoitusta, koska on sen verran vetistä keliä ja muuttuva nopeusrajoitus näytti 100 tänne asti, mutta nyt nämä tyhmät manuaaliset tolpat näyttää 120, joten mennään nyt 120. Ei tässä niin paljon enää saada ja ei ole niin paljon ehkä vettä tiellä, mutta kyllä se vaikuttaa kulutukseen. Tällä hetkellä 25 ja 9 on toi kulutus tuolla. Katsotaan mihin se asettuu nyt kun nopeus nousi. Nyt ollaan Hämeenlinnan kohdalla. Vesisade jatkuu. Vettä on tiellä aika paljon, kuten näkyy vaikka tuosta Volvosta. Kulutus 28,5 tähän asti, eli se on noussut siitä 120 nopeusrajoitusalueella. Ja no, hyvin pääsee perille asti, mutta jännä nähdä todellakin, mihin se kulutus asettuu näillä vähän hankalimmilla sadekeleillä, että ei se kesällä aina niin pienellä mene. Aletaan olla Tampereella. 100 alue, 29,1 tällä hetkellä kulutus, ei ole enää pitkä matka perille tällä legillä. Ja aika paljon on näkynyt näitä pimeitä periä, vaikka lunta, vettä sataa vaikka millä mitalla, niin ja silti mennään täällä perät pimeänä. Että vähän voisi niinku miettiä, kun ajelee, että niinku valot päällä myös siellä korvien välissä, mitä se auto, niinku, miten se auto toimii ja mitä pitää tehdä. Ja toisaalta ihmettelen, miten niin kuin monella valmistajalla ei takavallot mene päälle, kun on pyyhkiät päällä. Että luulisin, että se on niin kuin turvallisuusvaruste ja jopa EU-direktiivit voisi ehkä kuvitella, että pakottaa siihen, että jos pyyhkiät on päällä jatkuvasti, niin myös takavallot olisi päällä. No, se siitä liikenne räntistä ja tolta nyt näyttää täällä näin kulutukset ja muut. Tässä on ehkä semmoinen huomioitava, että koko matka on satanut, on ollut vettä tien pinnalla ja sitten vähän liikennettä enemmän ja vähemmän. Mutta yksi juttu, mikä vähän, no kaksi juttua, okei. Okay. Eli toi vakionopeuden säädin on pysynyt koko ajan päällä. Vaikka on tullut kauheita vesipölähdyksiä ja muita, niin silti on pysynyt päällä eikä mitään jarrutuksia, haamujarrutuksia tullut. Toinen asia, että yleensä kun tätä väliä ajaa ja ajaa nopeusrajoituksen mukaan, niin ei paljon tarvi ohitella kuin rekkoja. Mut nyt tänään niin todella paljon tuossa ajetaan 100, vaikka on 120 rajoitus. Johtuuko polttoainekuluista, eli bensahinta on korkealla, vai tästä kun oli sadekeli? Vaikea sanoa. Ehkä se nähdään huomenna, jos tullaan paremmalla kelillä takaisin. Tässä kävi nyt niin, että me oltiin pysähdyksissä sen verran kauan, että toi ehti nollaantua tuo kulutusmittari, niin se oli semmoinen 28, jotain. Mä voin katsoa sen tuolta vielä ja laittaa tähän videoon, niin tuolta
Audin sovelluksesta, että mikä se oli se matka, kulutus ja pituus, mutta mehän ladattiin lähtiessä täyteen ja on nyt tultu 219 kilometriä, tuo näkyy toi trippimittari, niin siitä voidaan laskea, että aika tarkalleen 300 kilsaa olisi range niin kuin tällä kulutuksella, mitä nyt ajeltiin Helsingissä vähän edestakaisin ja sitten tänne Pirkkalan kautta Tampereelle ratinaan ajettiin. Ja vielä niin kuin ratinasta tänne Pirkkalaan. No nyt sitä lähti yksi kilsa, kun tässä virrat on vielä päällä. Mut kulutus oli siis alle 30, mikä oli vähän yllättävää, koska tosiaan aikamoinen vesisade oli koko matkan. Ja ajettiin ihan rajoitusten mukaan. Siinä vähän auttoi se, kun oli muuttuvat nopeusrajoitukset, niin ne oli alennettu. Oli sen verran kuitenkin sadetta. Että se vähän auttoi varmasti kulutuksen ja semmoinen sivumyötäinen ehkä oli se tuuli. Ei ollut vastatuulta. Ja ehkä siinä nyt sadekelilläkin näkyy, että se auttaa se Audiin tullut päivitys, jolla sitä kulutusta eri toimenpiteillä, pienillä softakikkailuilla on saatu alaspäin ja sen lisäksi, no se ei kulutukseen vaikuta, mutta vähän sitä akkukapasiteettia vapautettiin näissä vanhemmissa e-troneissa. Mutta näin meni siis huonossa kelissä. Ei ollut mikään maailman paras kulutus, mutta ei ollut niin huono, mitä itse edes odotin. Eli alle 30 pääsi, vaikka vettä satoi kaatamalla. Eikä ollut niinku lämpötilaa kuin 14-15. Eli auto kyllä lämmitti myös vähän. Tänään lähdetään takaisin kotiin. Katsotaan mikä on kulutus, kun on aika paljon tuulta. Sivuvastainen tuuli, ei ehkä sada. Mutta nyt varmaan nopeusrajoituskin on 120 kilsaa tunnissa lähes koko matkan. 82% akkua. Ja 848 näyttää rangea, koska tosiaan mennään moottoritietä, niin tsekataan miltä näyttää matkan varrella ja perillä kulutukset. Vaikka ei ole tarve, niin ajateltiin käydä lataamassa tuossa Tiiriö Ionitillä, niin tässä näkyy miten voi navigaattorin laittaa sen latauspaikan. Toi ehdottaa seuraavaa latauspaikkaa tuossa, sitä painetaan. Se näyttääkin Ionity-tiiriä. Ja sitten tuolla vielä näkyy tuo ylhäällä, että siellä on jopa vapaata, ainakin tällä hetkellä. Ja sitten laitetaan tuolta noin. Laitetaan se välikohteeksi. Ja nyt se laittoi sen siihen. Noin. Ja sinne on. Nyt se päivitti tuonne oikealle. 15-19 ollaan perillä, 12 kilsaa enää matkaa. Ladataan nyt pikkusen, ei ole tarpeen, mutta on sitten kotona vähän enemmän ja toi Tiiriö Ionity niin lataa tosi nopeasti. Mutta katsotaan miten tällä kertaa. Tuossa meni just Model X ohi, että saa nähdä meneekö se samaan paikkaan. Tultiin nyt Ionitylle, Tiiriöön, eikä se nyt ihan vapaa oo. Mutta näköjään toi siinä oli Ionikki, niin lähtee ajamaan kohta pois. Mutta 25,5 oli tähän asti kulutus. 100 ja 120 oli rajoitukset. Ihan kohtalainen. Ehkä se oli enemmän sivutuulta kuin sivuvastaista tähän asti ainakin. Mutta ladataan tuossa pikkasen ja ehkä vapautuu. Kyllä se on. No niin. Tultiin perille. Tänne Kaakkois-Helsinkiin Pasilan kautta 24 oli kulutus ja vähän vajaa 200 kilsaa. Suurin osa ajosta 120 ja sitten näitä kaupunki- ja taajamako-osuuksia. Vajaa 10 minuuttia ladattiin Tiiriössä Ionitylla. Mä laitan tohon sen tiedot siitä latauksesta. Ja tosiaan puolet akusta vielä jäljellä. Meni yllättävän pienellä. Täytyy ihan hämmästellä. Yleensä tällä niin kuin menee
kahta kuutta ja niin edespäin tähän suuntaan. Ja tuuli nyt oli ehkä vähän myötäinen, mutta mitä mieltä itse oot? Audi e-tron kuuluisa suuresta kulutuksestaan moottoritieajon jälkeen Tampereelta Helsinkiin 24.